Joo, ensinnäkin kiitos kaikille hyvistä tolkeista, mutta Nellille oli kysymys. Mainitsit siitä anonymiteetistä, ja että nyt kun teillä on tämmöinen globaali kommuuni, niin okei, tietysti varmaan teidän appin lataajat on niin lähtökohtaisesti jo sille aika sellaisia ihmisiä, jotka haluaa kehittää itteensä ja niin kuin haluaa hyvää, mutta onko niin tällaista jupinapalstaa kautta vihatolkkia tullut, tai jos on, niin miten te sitä voitte minimoida? Sä oot ihan oikeassa, että tavallaan siinä ollaan tietynlainen funneli on ollut jo ennen kuin ihminen on siis ladannut ja todennut, että tämähän on aivan loistava ja sitten jatkanut käyttöä. Me ollaan aika hyvin vältytty sellaisilta niin kuin tyypillisiltä niin kuin törkeyksiltä, ettei ollut kun muistaakseni tämän firman 2,5-vuotisen historian aikana kuin 2 genitaalikuvaa, jotka on pitänyt poistaa, ettei mitään niin kuin sen järkyttävämpää. Sieltä on, täytyy sanoa, että se community, kun se on tavallaan tietynlaisella niin kuin asenteella siellä ja sitten tietynlaista niin kuin ikään kuin, niin kuin interaktiota selvästi vahvistetaan siellä, niin sitten se jotenkin yhteisö huolehtii siitä moderoinnista siellä sitten, että tavallaan sitten jos siellä tulee niitä vihapuheita, niin tavallaan sitten niitä reportataan tai niin kuin aika hanakasta, mutta niitä on ollut tosi vähän. Ja jotenkin pyritään niin kuin, jotenkin positiivisella tavalla saada jengi sellaiseen niin kuin tietynlaiseen vireeseen siellä, joka sitten tukee itsensä kehittämistä. Mutta tietenkin tämä on, niin kuin, se on ihan totta, että nyt se on hauska, kun me ollaan nyt oltu siis consumer-puolella, että tämä consumer-appi on nyt ollut niin kuin, just sen niin kuin 2,5 vuotta markkinoilla, mutta nyt tänä vuonna, kun me ollaan menty tuonne B2B-puolelle, niin se on niin kuin, muuttanut sitä aika paljon, koska nyt tavallaan yhtäkkiä se adressoitava jotenkin ihmisjoukko, niin se ei ole yhtä valikoitunutta, vaan siellä on niin kuin ihan kaikenlaisia ihmisiä, niin se on tehnyt, tuo meille ihan uusilaisia tuotehaasteita, mutta se on ehkä vähän toinen kysymys sitten. Tuleeko muita kysymyksiä vielä tähän alkuun? Otetaan järjestyksi sinulta ensiksi. Terve, Pekka Frankonmialta ja Annelle kysymys lähinnä siitä, että meillä on, kun mietitään kumminkin, että empatia ja sitten samaan aikaan digitaalinen muutos, aivan jäätävä määrä ihmisiä tulee olemaan ilman työpaikkaa, meillä tulee kaikki muuttumaan, niin onko niin kun sen muutoksen keskellä empatia, niin onko sitä tutkittu, että miten se oikeasti auttaa ja onko siihen keinoja, koska semmoinen arkipäivän empatia niin ehkä onnistuu, mutta sanotaan, että otetaan vaikka, no tällä hetkellä vaikka pankkiala, niin ei päivästä päivään empatia ja sitten tiedetään kumminkin, että osa on muutosvastarintaisia ja sitten se oikeasti on todella vaikeaa. Joo, siis en osaa ihan suoraan sanoa, että olisi tutkittu tai arvailtu, että miten käy empatialle niin kuin siinä muutoksessa, että yhä useammalta menee työpaikka. Se on varmaan, niin kuin, mä luulen, että niin kuin, mun mielestä Nellin puheenvuorosta tuli myös tosi hyvin esille se, että miten pelkkä empatia ei koskaan ole koko ratkaisu. Tehty empaattisen designin kautta jotakin tuotetta ja sitten huomataan, että itse asiassa tämä ei välttämättä lisännykään ihmisten hyvää eikä tämän yhteiskunnan hyvää. Ja mun vastaus ehkä niin kuin etiikan tutkijana olisi se, että empatian myötätunnon lisäksi me tarvitaan myös jotain ikään kuin vahvempia ajatuksia, vahvempia normeja siitä, että mikä on jokaisen ihmisen arvo, ja sen kautta pohtii sitä. Mutta se on niinku työelämä. Mulle ei ole siihen vastaus. Mä toivoisin, että mulla olisi. Mä luulen, että mä olisin ihan tosi paljon tunnetumpi, jos mulla olisi vastaus siihen. Mutta että kun me muodostetaan yhä enemmän meidän identiteettiä työn kautta, meillä ei ole uskonnollisia tai ideologisia merkitysjärjestelmiä ollenkaan samassa mittakaavassa kuin ennen, niin silloin työ ja kuluttaminen muodostaa niitä keskeisiä alueita, jossa me luodaan omaa identiteettiä, luodaan omaa paikkaa maailmassa. Niin mitä sitten, kun käy niin, että meille kaikille ei riitä enää koko päivä työtä tai samanlaista työtä kuin ennen, niin miten se ratkaistaan? Mä en osaa sanoa. Mä luulen, että meidän myös yhteiskunnan rakenteiden pitää muuttua. Et silloin se niin kuin empatia ei
ei ole niin kuin sen ratkaisun avain, vaan ennen kaikkea se ikään kuin yhteiskunnan järjestäminen jollain uudella tavalla. Otetaan ihan lyhyt. Joo, mä en malttanut olla tähän vähän kommentoimatta, kun olen itsekin tuota asiaa hiukan tutkinut. Taloustieteen puolella on käynnissä myöskin kiinnostavaa kehitystä, että toki pitkään on oltu sitä mieltä, että jos ihmisen moraali otetaan pois talousmallintamisesta, niin lopputulos on keinotekoinen järjestelmä, joka ei vastaa todellisuutta. Tarkoittaa siis käytännössä sitä, että jos oletetaan, että ihmiset ovat täysin itsekkäitä voittoa maksimoimia otuksia, niin silloin kaikki siihen olettamaan perustuvat talousteoriat on puppua. Ja joku voisi väittää, että tällaisessa tilanteessa ollaan. No nyt sitten talousteorian puolella ollaan myös tehty mallinnusta siitä, että tällainen puhtaasti greed is good -tyyppinen toimija, jolla on 100% toiminnasta perusteltu itsekkyydellä, niin tulee häviämään tällaisessa murrostilanteessa sellaiselle toimijalle, jonka toimintaa ohjaa 50% moraali ja 50% itsekkyys, jolloin niin kun tällainen toimija selviää muutoksessa paremmin siitä syystä, että hän auttaa muita ja toisaalta hyväksyy sen, että ei voi optimoida pelkästään omaa. Joku voisi ajatella, että heikko puoli on se, että saman tutkimuksen mukaan myöskin 100% epäitsekäs yksilö niin ei menesty yhtä hyvin muutoksessa, koska siinä muutostilanteessa kuitenkin pitää muistaa pitää huoli myös itsestään. Ja tämä on siis peliteoreettinen taloustutkimus, ei vielä niin kuin kenttäoloissa tutkittu eikä testattu, mutta peliteoreettisesti näin voisi olettaa tällä vuosisadalla käyvän, eli homo moraalis nousee sieltä voittajana esiin. Kiitos. Palataan kohta siihen toiseen kysymykseen. Mä ajattelin tähän väliin esittää kysymyksen teille kaikille. Anna tuossa alussa sanoi, että nosti yhden teeman esille, että kiire on yksi pahimmista esteistä empatialle. Niin mitenkä te kiireisinä yrittäjinä ylläpidätte sitä empatiaa omassa arjessa, että se tulee huomioitua? Käydään vaan ihan jossakin järjestyksessä. Aloitetaan vaikka Nellistä. Onpas vaikea kysymys, mutta siis, ehkä me ihmiset ollaan niin monenlaisia, että voi olla, että se on yksi mun vahvuus ja joskus jopa heikkous se, että mulla on niin aika empaattinen lähestymistapa. Et joskus mä oon vähän niin joihinkin mun lähi-ihmisiin vähän turhankin empaattinen niin kuin, tai jotenkin tarkkana. Niin tavallaan voi olla, että mun tällä niin aivokemialla niin tavallaan se empaattisuus niin on, tulee ehkä vähän luonnossa. Niin kuin se on osa mun sellaista niin kuin olemista jo valmiiksi. Mutta kyllä mä totta kai huomaan, että silloin kun niin kuin jos on vaikea kaataa tyhjästä mukista, että jos itsellä on niin kuin ihan sairas kiire eikä ei pitää itsestään huolta, niin sitten niin kuin on vaikea niin kuin toimia empaattisesti muitakaan kohtaan. Että totta kai siis se on niin kuin haaste. Tarkennan omaa kysymystäni vielä sen verran niin kuin teidän yrityksen kontekstissa, että mitä te teette siellä kiireen keskellä, että te pystytte yrityksenä organisaationa ylläpitämään empatiaa. Joko sitä niin kuin, saa tarkastella siitä näkökulmasta, joko niin kuin työyhteisönä tai sitten siinä niin kuin asiakasrajapinta näkökulmasta. Jotenkin meillä se on niin kuin, tavallaan, se on niin sen tämän meidän firman DNA:ssa, että mitä me halutaan tehdä, mikä meidän manifesto on, mitä arvoja me edustetaan, niin siinä ei tavallaan ei niinku sitä ei niinku tavallaan heilahduta sellaiset päivittäiset tai niinku viikoittaiset tai vaikka välillä olisi tosi kova kiirekään. Ja me ollaan myös siis niinku tehty aika isoja päätöksiä myös niinku tämän perusteella esimerkiksi niinku, että ei olla luovuttu niistä arvoista niinku, vaikka tulee mitä tulee businessmalli, joka on tietenkin tosi tärkeää, että me lopulta siinäkin päätettiin tehdä, vaikka oli aika kova paine investoreille tehdä X tai Y, niin me ei tehty sitä, koska se ei ole meidän niinku kuluttajapuolella meidän arvojen mukaista. Kyllä. Ole hyvä. Joo, me itse asiassa paljon puhutaan identiteetistä sekä niin kuin tietysti meidän oman yrityksen tai yhdistyksen tiimoilta ja myös niin kuin yritysten tiimoilta, ja mun mielestä se on yksi semmoinen hyvä tukeva lähtökohta just mietitään sitä arvomaailmaa ja tapaa toimia ja
sen pitäisi sitten välittyä kaikkea, mitä tehdään, ja sen myös pitäisi olla niin kuin aito. Mun mielestä se tuo silloin sitä, vaikka olisi kiire, niin sitä tavallaan oikeaa arvopohjaa esille, ja sen päällä on niin kuin hyvä rakentaa kaikkea muuta, ja sen mukaan pitää myös elää, ja sieltä se mun mielestä aika paljon lähtee ainakin meillä. Tosin aika paljon tekemistä tietysti kiireen keskellä, mutta käytännössä. No joo, tästä sen verran, niin mä oon ehkä tämmönen niin 80-20 rule jäbä, että mä uskon, että niin 20% työstä tuottaa 80% siitä lisäarvosta, ja sitten se loppu 80% työstä tuottaa ehkä sen lopun 20%, ja useimmiten se 80% riittää itse asiassa hyvin. Ja tää on aika tämmönen niin kuin moni ihminen ei usko tähän, ne luulee, että totta kai kaiken pitää olla ihan 100%. Ja jos mä, no tää liittyy tähän Tim Ferrissin filosofiaan, just tähän niin kuin, että voi tehdä 4 tuntia töitä käytännössä viikossa ja varmaan saada suurimman osan tehtyä. Se on vähän se filosofia, mitä me käytetään meidän yhtiössä myös, että keskitytään niihin asioihin, mitkä tuottaa todella paljon lisäarvoa, ja sitten unohdetaan nämä kaikki pienet jutut, ja ulkoistetaan kaikki muu turha. Ei me tehdä niinku mitään niinku tiettyjä tuotantoasioita itse, totta kai, siis sehän olisi ihan järjetöntä. Seuraan tätä meidän kelloa. Tässä on paneelin haaste on aina se, että haluaa kuulla kaikkien mielipiteet, mutta kello taistelee vastaan koko ajan. Voisi oikeastaan hypätä semmoiseen vähän niin kuin ihan konkretian arjessa. Empatia on aika, tai siis todella laaja käsite ja hankala ehkä konkretisoida. Jos ajatellaan, että sitä kautta nyt tässä yhteydessä empatiateknologia-kontekstissa, niin haetaan sitä asiakasymmärrystä. Empaattisesti löydetään se, mitä asiakas tarvitsee. Niin tässä on se dilemma, että kun on mielipiteitä ja havaintoja, sitten on aitoa käyttäytymistä. Asiakkaat tekee toisin kuin mitä he ehkä itse sanovat tai väittävät tekevänsä. Niin miten te, tämä on erityisesti nyt Timolle, Samsalle ja Nellille, että miten te hallitsette tätä teidän sillä arjessa? Kuinka te erotatte ymmärryksen, mielipiteet ja toiminnan, ja kuinka ne ohjaa sitten sitä teidän design-päätöksiä? Joo, no mä voin aloittaa tällä. Joo, toi on aika haastava juttu. Kun me aloitettiin Catchbox, siis niin kun, totta kai tämmönen minimum viable product on aika tunnettu termi. Me aloitettiin silleen, me laitettiin mikki pehmulelun sisälle ja heitettiin se yleisöön. Ja useimmiten ehkä mikä puuttuu tämmöisestä teknologiafirmoissa on se, että halutetaan kehittää se tuote hyvin pitkälle ennen kuin se julkistetaan maailmalle tai käyttäjälle. Ja me nyt vaan ostettiin erilaisia pehmuleluja, palloja sun muita ja laitettiin mikkejä sinne sisälle. Tajuttiin hyvin nopeasti, yli 2 päivässä, että hei, tämä on aika mielenkiintoinen tuote. Ja sitten alettiin niinku kehittää, niinku mikä se varsinainen muoto on. Sen verran mä voin sanoa, että ehkä suurin haaste tämmöisessä tuotekehityksessä ja kehittäjänä on oikeasti sanoa ei käyttäjille, koska niitä feature requesteja sun muita tulee koko ajan, ja sinänsä se on hienoa, että niitä tulee, ja pitää olla hyvin, niin kuin, en mä tiedä, hymyillä ja sanoa, että wow, ei mä ajateltu tuota ennen, vaikka me ollaan tehty tätä 5 vuotta, mutta useimmiten se on vaikea sanoa ei, mutta se on pakko, koska ne kaikki ylimääräiset featureit vaikuttaa jokaiseen käyttäjään. Ja useimmiten suurin osa käyttäjistä ei ole kuitenkaan ne äänekkäät, ketkä nökkii hihasta ja sanoo, että teet näin. Onko se teidän niin kuin oma sitten näkemys siitä, että mihin suuntaan se tuotevisio menee, vai käytättekö te se on vähän niin kuin tämmöinen gut-juttu. Mä puhun tuossa esityksessä paljon siitä, että mistä innovaatio syntyy, ja se ei ole pelkästään, miltä se tuote näyttää, vaan kaikki tämä koko ketju. Ja sen takia, jos miettii Catchboxia, niin se on kuutio, koska se on myös tuotantokysymyksiä ja logistiikka-asioita ja miten tähän voi tulostaa. Ja moni käyttäjä näkee vaan sen
loppujutun, ja sen takia niin kun ne ei ehkä näe tätä koko value propositionia ja kaikkea tätä, niin sen takia sen niin kun pitää vaan niin kun tehdä semmoinen gut feeling, koska se on hyvin monimutkainen puzzle. Kiitos. Joo, toi on aika mielenkiintoinen kysymys, ja mä ihan nopeasti sanon siihen vastaukseni alkuun sellaisen jutun, että toi nellipoint tästä on moraalihazardin, joka nyt on käymässä ja käynyt osin näiden isojen niin kuin internetpalveluiden kanssa, ja osa siitä tietysti on kytköksissä siihen, että siellä on kaupallisuus ja personointi tuotu niin kuin samaan pakettiin, josta syntyy sitten tämä, että nyt mulle tämä tulee tavallaan niin kuin identiteetti ja ihon alle tämä markkinointi. Ja tietysti Kiekussa audiopalveluna ollaan mietitty tätä tosi paljon, koska se puhe on tosi intiimi tilanne, kun laittaa headsetin päähän ja kuuntelee jotakin merkityksellistä. Ja sit jos sieltä yhtäkkiä tuleekin, että osta juustoa, niin se on, tuntuu niin kuin ikävältä. Ja tämän takia ollaan päätetty olla mainokseton. Ja tämä palaa nyt sitten sun kysymykseen sitä kautta, että no miten me sitten autetaan niitä käyttäjiä. Ja mä oon huomannut itseni osalta, ja tämä näyttää pätevän muihinkin meidän datan perusteella, että meillä on tavallaan niin kuin kaksi tasoa identiteetissä. Että toinen on se ideaali minä, joka mun tapauksessa kuuntelee mielellään vaikka EU:n talousuutisia. Ja sitten on se käytännön minä, joka istuu bussissa ja kuuntelee vaikkapa stand-up-komiikkaa. Ja tässä on niin kuin selvää gäppi sen välillä, että mitä se ideaali minä haluaisi jonakin päivänä oppia. Ja se on tavallaan tämmöinen niin kuin visio siitä, että hei, tätä asiaa minä haluaisin ymmärtää paremmin. Ja sitten on se käytännön minä, joka tekee niitä valintoja. Ja nyt kun meillä ei tuoda kaupallisuutta siihen valintaprosessiin mukaan, niin se tarkoittaa, että me voidaan olla aidosti sen kuuntelijan puolella, jolloin me voidaan auttaa sitä kuuntelijaa toisaalta siinä, että no arjessa ei nyt aina jaksa kuunnella EU:n talousuutisia, mutta toisaalta voidaan aina silloin tällöin niitä tarjota, että koska me tiedetään, että se käyttäjä sattuu niistä olemaan kiinnostunut. Jolloin niin voidaan auttaa sitä muutosprosessia myöskin, että hei, kohti tämmöisiä teemoja, jolloin voidaan olla mukana siinä kehitysprosessissa ja auttaa kuluttajaa oppimaan niitä asioita, joita se haluaa oppia. Toivottavasti oli edes lähellä sun kysymystä. Mahtavaa. Ehkä mä voisin vielä ihan nopsaan kommentoida, että ihan samoin linjoilla siis olen, ja just mitä Timo sanoi tuossa aikaisemmin, että nopeilla iteraatioilla eteenpäin, ainakin jos piilauksella kuunnellaan, että miten kannattaa tuotetta kehittää, niin se on tällaisen niin kuin hakkerointiprosessin kautta, jossa just tosi tärkeää muodostaa niin kuin hypoteesi, oikeasti ihan niin kuin numeerinen hypoteesi, että kun teemme tämän muutoksen tuotteeseen, niin se tekee tällaisen ja tällaisen muutoksen, ja sitten se rakennetaan, mitataan ja katsotaan, tapahtuuko näin. Ja se, että millä niitä parempia hypoteeseja voidaan muodostaa, on just niin kuin kuuntelemalla asiakkaita, mutta kuitenkin sitten, niin kuin sä sanoit, niin se niin kuin on käynyt maailman sivu monta kertaa just se, että asiakkaat sanoivat, että haluaa, vaikka täällä oli joku, vaikka mä kuulin, että esimerkiksi oli joku tällainen luomuruokakauppa Suomessa, joka ei sit loppujen lopuksi niin kuin menestynyt, että ihmiset sanoivat, että kyllä minä olen valmis maksamaan luomuruuasta, mutta sitten kun niitä perustettiin, niin ei sitten oltukaan niin valmiita. Että tavallaan sitten se niin kuin jotenkin, että sä haluaisit uskoa, että mä olen se, joka kannattaa lähiruokaa, luomuruokaa, mutta sitten oikeasti sä menetkin sinne Alepaan. Ja tavallaan se niin kuin mutta että just näin, että tavallaan sit loppupeleissä tietenkin teknologiatuotteessa se hyvä puoli on se, että sä voit testata ja sun kannattaa testata, sun pitää testata, että katsoa, että vastasko se käytös, data sitä sun hypoteesia vai ei, ja sitten lähdetään kehittämään sen pohjalta. Kyllä, hyvin sanottu. Oliko vielä yleisössä joku kysymys? Joo, Sami Niemelä, Nordcopis, moi. Puhuttiin paljon varsinkin Nelli puhui Facebook, Twitterissä tekkialustoista, mitä ne tavallaan syntyi vähän niin kuin vahingossa nuorten tyyppien tekemänä. Silleen nyt esimerkiksi sosiaalisen median vaikutukset yhteiskuntaan on huomattu vasta nyt siis 10 vuotta myöhemmin, mitä se tekee oikeasti. Niin mulla on tämmöinen kysymys kaikille panelistille, että onko teknologia teidän mielestä neutraalia? Tämä saattaa olla sanallisesti loaded kysymys, mutta mä haluan kuulla, mitä te ajattelette tästä näin. Onko teknologia neutraalia? No, mä voin aloittaa, kun mulla on tämä puhekapula. Ja mun
kommenttini tuohon on, että ei missään nimessä eikä missään tilanteessa. Sitä tekee aina joku ihminen jollakin arvoilla ja johonkin tarkoitukseen. Ja tämän takia oikeastaan niin esimerkiksi tekoälyjen tapauksessa niin on hyvinkin voimakkaasti nousussa oleva keskustelu siitä, että mikä on tekoälyn moraali. Ja tässä viittaisin Asimovin lakiin roboteista, jotka eivät koskaan missään tilanteessa saa toimia ihmistä vastaan myöskään sillä, mitä jättävät tekemättä. Tekoälyille siinä mielessä tulisi asettaa aika korkeat moraaliset tavoitteet, ehkä jopa korkeammat kuin ihmisillä. Mä oon kanssa samaa mieltä, että mikään ei ole neutraalia. Että me niin kuin etiikan tutkijana olen kiinnittänyt huomioon tämmöiseen, että ihmiset puhuu joistain asioista, että on eettisiä tuotteita, on eettinen teepaita, on eettinen tomaatti ja eettinen auto. Että ikään kuin, niin kuin jotkut asiat olisi jotenkin itsekseen niin kuin hyviä, koska sanotaan, että ne on eettisiä. Niin musta niin kuin meidän tervejärkisten, analyyttisten, kriittisten ihmisten niin kuin tärkeä elämäntehtävä on niin kuin käyttää harkintaa ja pohtia, että kun mä edistän tätä, niin mitä laajempaa se edistää. Ja haastavaa on se, että tällaisen konsekventialistisen etiikan, joka pohtii asioiden seurauksia, niin se on hiton hankalaa ja se käy koko ajan hankalammaksi, koska maailma käy koko ajan monimutkaisemmaksi ja vaikeasti ennustettavammaksi. Mutta silti ei saa niin kuin nostaa käsiä pystyyn ja sanoa, että kun Piilaaksosta soitettiin ja kerrottiin, että tämä on eettistä, niin minä uskoin sen. Kyllä ihmiset on yhtä sippeliä kuin ennenkin. Joo, niin en mä nyt, joo, vaikea kysymys itse asiassa. Mä en ehkä, niin kysymys on se, että mikä on teknologia. Mä ehkä näkisin, että teknologia ja innovaatio eroaa hiukan. Että teknologia on jotain vähän fundamental, ja sitten innovaatio on se, miten se niinku hyötyy yhteiskuntaa. Mutta ei mulla mitään vastausta tuohon. Siis, esimerkiksi Catchbox, onko se vaan välittäjäaine? Ai mikä? Onko Catchbox siis tuotteena vaan välittäjäaine jossain? Että se on tavallaan, te ette ota kantaa siihen, missä se on ja mitä se tekee? Välittäjäaine? Siis joo, en mä ehkä ymmärtänyt totta. Siis mä näkisin, että Catchbox käyttää esimerkiksi niinku teknologiaa sisäissään. Ja sitten itse se kombinaatio on se innovaatio, mikä tuottaa sitä lisäarvoa. Mutta itse asiassa teknologia, sanotaan joku gyroskooppi sun muut, niin joo, totta kai siinä on ollut osana, niin kuin, miksi se on tuotettu, okei, jollain on ollut niin kuin tarve, mutta kyllä teknologialla voi olla vähän niin kuin se oma elämän tahto, että se aina haluaa vaan edistyä. Ja se voi olla hyvin vaarallista myös, että en mä tiedä, siis teknologia on vaarallista. Joo, musta oli tosi hyviä vastauksia. Ehkä just se arvo, mitä siitä syntyy, kun teknologia etenee ja sitten tehdään jotain kiinnostavaa tai ollaan tekemättä tai se mahdollistaa jotain. Niin mutta musta Samsalla oli hyvä tyhjennys tähän jassoon, että jatketaan siitä. On ihan sama linja, että teknologia ei missään tapauksessa ole neutraalia, että se vaikuttaa hyvin syvällisesti meidän jopa tunteisiin ja ajan käyttöön ja niin kuin monenlaisiin kommunikaatioon, että se nimenomaan, niin kuin Samsa sanoi, että ne arvot, minkä päälle se on perustettu, se teknologia, minkä päälle sitä rakennetaan, niin kuin se on silloin merkittävä vaikutus meidän elämäämme.